Se sanoo kyllä, että 10 minuutin päästä tulee joukkue. Mulla on vallitseva useaa. Kato oli vaan siellä. Siellä on joku, muistaakseni joku 60. Aika edellessä. Loppuviemyksen. Raskis on tässä suoraan. Missähän tämmöisellä Se vei kirkkoon eikä minkään urheilukenttään. Hei, tulkaa joku muukin karvaan. Vielä väliin. Ei! Ai vittu, ai saatana. Ai vittu. Vielä. Keskelle. Täällä on kapo. Hyvä Jaksu. Tätä pikku se. Tässä on Jasko. Varo. Janne laita. Janne. Vielä on keskellä. Vastaava. Ville. Mun piti tulla. Tuo. 2, 3, 4, 5. Jasko! Janne! Hei, Jasko! Andri Mansa. Hei Pertti, 10 minuuttia. 5 and 20 minutes. Half. Okay. Yes? Okay? Yeah. And Kapse! Yes! Jonne, hei, tulkaa aloituksen nyt eteenpäin. Siellä on reilu tyhjä väli, että siihen voi peräytyä sinne omalle maalille. Se puhalla, jaksa puhaltaa edes. Älä hosu lainkaan. Sanoo kenttäkin, että se pallo pomppii siinä. Antaa ne pelata. Eteenpäin. Älä noin säkkää syötä, hei kun. Pelataan! Kun lähellekään, niin se rupeaa jo syöttelemään siinä. Kaveri on 10 metrin päässä. Hyvä Kopo! Ville menee! Ville. Mennä vaan Ville. Takana! Ei karkuun! Ketä mukaan? Hyvä, ota vaan! Ei ne halua ottaa liian railusti varmasti. Aita jaksi vastaan. Tuo pilli pitäisi rikkoa tästä pois. Ota herne pois. Se on liikaa. Tuo viallinen herne. Ei rauha. Ei tullut mitään. Nää joka pallo hei sitten. Karvaaksu! Hyvä Ville! Otetaan! Melva! Hyvä Janne. No mehän joutuu taistelemaan. Varmaan siistiä peliä. Nyt taitaa tulla eka maali, ei tule vihreän. Sortuu vähän jalat. Ne ei rupee kato. Ne pyörii tuossa paikalla ja harautelee suojaan. Se on niin paljon voimakkaampi, että pystyy suojaamaan mitä, ettei pääse palloon kiinni. Hyvä Janne! Mene eteenpäin! Mene vaan Ville! Takana! Ei linjassa, ei porrastus myöskin. Ihan hyvä, että ne saa vähän vahvempaa. Niin, kyllä ne pystyy nojaa ulos. Sillä ei sitä voimaa käyttää. Kuitenkin niin ihan taitavia menee. Joo, ei näy siististi, ainakin tähän asti on mennyt koko homma. Se olisi kissaa hiiri. Kato, siellä kuuluu ääni jo. Ei hosuta! Mahtoikin. Kato Tuomas. Hyvä. Mene vaan Tuomas! Kun ne ajat sisään! Ja nyt Ville! Hyvä pojat, hyvä! Kyllä jätkät hoitaa tän. Omille vaan hei. Huolella. Pitää nyt antaa omille, muuten joudutaan niinku siellä alhaalla ottaa koko ajan vastaan hei. Pitää saada omille syöttää. Pitää se omille. Pystyvät. Suojaa vaan. Hyvä suojaus. Siihen vaan vielä! Alas. Ei keskeltä!
Niin kiinni siitä vaan. Pallo vaan! Kaikki hei töitä, ei vetäydytä sinne alaspäin, hei! Ei tuu kukaan vastaan. Ja nyt Hyvä Jaakko! Pallo pois. Hei, älkää ryntäilkö niin palloihin. Pääsee vetään. Tää liikkeelle. Nyt olisi hyvä kun saatais tänne, niin sit... Ei, nostakaa ylemmäs Ville se. irti. Markku hakee. Tuopaa viivalle asti! Jos tulee sinne, niin ota pitemmälle vaan sitten. Älä jätä siihen, jos tulee. Ota pitemmälle vaan sitten. Ei oo keskeltä ketään vapaa. No se riissä. Hyvä Ville se. Ota Janne kautta vielä. Puolella vaan. Kyllä ne osaa pelata niin. Pelkä kuju! Hyvä se! Lopda! Rauha. Sama! Sabotuja lopda tuu! Hyvä! Tuomas vaan. Suojaus on täällä. Älä mene vaan. Väli Aksu menee! Hyvä Tuomas. Hyvä Tuomas. Hyvä Tuomas, hyvä! Maalille vaan hei. Eteenpäin. Anna nyt jollekin! Joo, Janne! Pelkä aloitti minuutin! Hyvä Janne, hyvä Janne. Just noin. Ja nyt eteenpäin. Pilikin muuttui jo. Hyvä pojat. Tume! Hyvä pojat, painetta on, painetta on. Joo, niin oli. Mä varauduin sädevarustuksilla. Kokeile Janne. Hyvä. Ensin se on sun! Ai! Ota, aja. Se oli ihan taitava. Hei, täällä olisi tätä aurinkovoitetta. Ja pois, ja eteenpäin heti. Joo, mä otan kyllä. Katsotaan nyt, tuleeko tästä mitään. Omille syötöt, Jone. Niin paljon ajoissa, että pystyt antaa omille. Puolella vaan. Nyt on se siellä. Pääsee vetään. Ei pääse. Hyvä Make. Hyvä Markku! Hyvä Matti. Suojaa ja... No mene vaan. Ei saatana kun ei tullut. Reilu liivaa siitä. Jaa, sit se olisi ollut. Ja hiukan vajaus, kun tää ei oo samalla nuorella. Ei niin, jaa. Se ei saa jalkaa samalla tavalla pallon alle. Tää liikkeelle, eteenpäin ja omille syötöt. Varmasti on sille. Jaakko menee. Hyvä. Yhdestä! Hyvä Jaakko, vai? Ei karkuun. Hyvä. Eteenpäin Tume. Hyvä Jone! Siinä on jo eteenpäin sitten. Hyvä Janne. Nyt Nyt on! Aksu! Tää kaveri liputtelee. Oli. Ei ole paitsi. Sama kenen pelaa. Se on ihan kuin äijä. Ja varmasti omille. Hei, pidetään omilla, vaan se on tärkeää, että pysyy omille pallo. Ei. Kun Meni se kurta, tuli meni mekfukut. Välire. Yli on! No nyt on meidän. Se on toi takaisin. Ei se ole. Perä yhdellä. Antaa alkuun. Ja omille pidä. Hei, eteenpäin Janne, sä oot siinä takana. Pelaa eteenpäin vaan, hei. Ei, pojat. Terävästi pojat. Puras se siitä vaan eteenpäin nyt. Janne vapaa. Kyllä pojat liikkuu näköjään nyt. Hyvä, ota omille vaan, pidä alakerran kautta sit ovi. Mennä vaan. Mene. Ja nyt Aksu aja sisään! Ville on! Saisi sen vielä, ei. Kulmas menee.
Paina Maaksu! Vihe ois viheltänyt. Olis voinut viheltää. Nyt antoi turhaan meille Haasesta. Hyvä Jone! Hyvä Jone, hyvä! Hyvä vaan! Hyvä Jone! Hyvä Jone! Oi! Oli se jalka, mikä tuli kipeen tuolla, mutta se on se... Joo, niin on joo. Se kivun kesto. Eteenpäin! Hyvä! Se on tuo puuhaan. Heti vaan! Kato, Maarilassa otti hyvin. Ja vauhdilla alas. Hyvä Hese. Hyvä Hese, Ja hyvä. rauhassa, Tomi, tuo eteenpäin vaan, ettei sun tarvitse älä miettiä 20 syömään, tuo eteenpäin sitä noin. Nyt menoks! Olis vetänyt heti vaan. Joo, koitti jätkä pois. Reunoja vaan, pojat! Nyt söni säkki alas, siellä on kaveri pois nyt. Hyvä Jone! Tule takaa! Hyvä. Eteenpäin. Hyvä Jone! Se on siellä! Ei! Vielä vaan! Hyvä pojat! Hyvä! Vielä! Siitä! Vielä vaan. Vielä vaan! Vielä vaan! Ajan! Ei! Ei! Hyvä pojat! Hyvä syöttö oli. Hyvä Hese. Ei mennyt. Ja huolella se. Puhetta ja liikkeelle vaan. Heitä yli Ville mukaan. Ai, kun ei mennyt. Eskokin voi jäädä tiukka. Vielä vähän se on sun omia. Siinä on vieressä käänny. Mene takaa! Ei tilaa! Söni alas vaan nyt. Se on Mattisson! Hyvä Matti, Kyllä hyvä! varmasti Jakko on käänny. Varo! Pallo ne kaksi. No Eteenpäin. justi! Käviähän se! Nopeeta! Läpi nyt Ville lähtee! Hyvä Ville, nyt paina! Siellä! Hyvä pojat! Nyt siinä on hirveä selitys. Pelaavat siististi. Joo, ei ne pelaa sikkuja. Ei, kyllä se sit kun hotelliin päästään se hoitaa. Nyt sopeuttaa vähän. Ja ei. Nyt ruvetaan vähän tiukemmin varmaan. Varmaan vauhtiin lisäämään, jos pystyy lisää vaikeita syödä. Oli joo, ei pääse millään, kun se joutuu, pitäisi panna maata pitkin. Se aina helpompia. Hakekaa mestaa! Mennään mukaan. Vielä on Tume! Hyvä! Keskellä on, se on! Kovemmat syötöt. Kaimaa syöttöihin! Matti keskelle. Matti, älä sitä ota kuin keskelle. Silloin kun Chadis menee sinne. Niin, ei siellä toveri oteta. Tarvii joo. Ai. Matti on. Hakee hyvin. Nousu! Niin hakee joo. Joo. Se ei Matti käsi. Hyvä, tää on Tume on. Huolella. Mukaan se nyt! Hyvä. Kato Jaakko, reilu ristipallo sinne, heitä kaiken yli sinne eteen. Hyvä. Jatka vaan sinne, mennä vaan. No niin, Siellä on Ville! toinen, siellä on! Hyvä yritys Janne. Esko, 10 sekuntia niin on aika. Nyt mennään Tume! Ville mukaan, hyvä! Nyt on 20.
No me ihan mihinkä tahansa. Pelataan vaan mieluummin. Mut miksi mulle käy kaikista painavia? Tehdä Aski, älkää juoko. Just tarvitsee kalvia. Hyvä. Tosi hyvä. Ei niin, kondis loppu. Siinä on sekä maalivahti että Hei, musta takana pitää aina olla kaveri, kenen voi antaa, koska eteenpäin jos ei pääse. No laidat ja... takana! Hyvä Ville. Hyvä. Tero, hyvä Tero. Tiukas vaan. Ei käänny Matti. Ei jää heittää Matti vaan. Hei, kato mikä vaan. Kato missä on. Terävät syötöt! Liian pieneksi, ei liian pientä siinä. Nyt on paha. Hyvä Söderlund! Eteenpäin. Södiksen paikka, hei. Mennään vielä John sinne. Aksusson! Ota tavalla! Aksu taaksepäin omille, hakee sieltä Janne. Noin. Saa leveäksi vielä, ota haltu E2, haltu E2. Haltu E2 alas kunnolla, sit katot rauhassa. Noi heitä vaan. Alas vaan. Hyvä Matti! Keskikenttä, hei. Hei Tila! Atski hoitaa tää, ei puhettakaan. Hyvä Hatski, häivetään vaan just noin. Auttamaan! Ei pääse pelaa eteenpäin silloin. Janne, se on sun. Hyvä Tero. Hyvä Tero. Eteenpäin. Hyvä. Siitä Tume! Ai, Hyvä yritys, Ville. hyvä Tume! Yhdestä vaan Matti. Alas Timo. Vieressä on vapaa. Älä ruiski niitä, kun vieressä on vapaa. Timo. John Aksusson! Hyvä Tero! Oi, hieno Tero! Noin, loistavaa. Ei täällä alkaa. Peli mukaan nyt. Sisäpuolelta, maalin puolelta, keskustan puolelta. Ja poikki. Ei mitään harautuksia, mitään uusiksi. Älä huolella nyt vaan. Ei mene. Liikkeelle. Eteenpäin. Käy vaan. Tume menee. Tume on! Ajoissa. Ei pojat. Pojat, hei jälkää. Hei, täällä on ylimääräisiä kaveri täällä alhaalla. Janne, siinä on yksi sunsi. Ei anna vetää! Hyvä Matti, hyvä! Nojaa, kato, ei. Valttia nyt. Hyvä vielä vaan. No, se otti ihan veisi heti kulma. Joo. Pois sieltä se. Puretaan se reilusti. Hyvä Tero! Hyvä Hatski, hyvä! Auttamaan sinne puolustetta myöskin, hei. Ei. Nyt mennään! Risti! Mene vaan.
Janne tulee sieltä ja ottaa. Hyvä Janne! Hyvä Janne! Saanut enää. Hyvä Janne! Nyt Janne paikka täältä hei. Hyvä pojat. Laski ottaa alempaa siitä. Hyvä heitto vaan Tero. Se väli vaan ottaa. Nyt Sönis ottaa sit tilapäin siitä yhden. Ja eteenpäin vaan. Eteenpäin nyt. Kato laidat. Sillä on. Ei me voida varmaan perjantai. Joo. Hyvä eteenpäin nyt. Häiritään sinne vaan. Tuu sitten. Sit sopikaa kuka tulee. Kato tulee takaa. Vielä vaan. Noin hyvä. Ja laidat mukaan. Pallo liikkeelle. Menee liian pieneksi nyt. Ottaako pova? Ottamaan hei sinne. Ne halus täällä pelata perjantaina. Ei me voida perjantaina tänne tulla pelaa uudestaan. Entäs siinä? Kato, kun meillä on torstaina se Veszpremi ja sitten meillä on lauantaina peli, niin Varo! Ne riittää ne pelit, ei me mene pelaamaan. Varo, takaa tulee! Ja Sofin ja... Vai Vaville? Se on Matti sun ja yhdestä vaan sen keskelle. Ota vielä. Vielä vaan! Janne out. Nyt meno! Eteenpäin vaan. Kato toinen puoli. Mennään Ville sille. se on Ville sun! Se on siellä! Se on maali! Se on... Ei voi. Hyvä pojat, hyvä yritys! Ei saanut. Täytyy hommata. Korso on yksi oikea pallo, jos tullaan tänne, niin he opitte treenaamaan se oikein. Joo, ei kato, ei pääse kiinni. Mennään vaan, hei libero alhaalta, täällä ei oo paitsaa, mennä vaan. Se on sun Aksu! Takana on. Toi. Hyvä! Ville, kato linjaa. Älkää menkö, Tero, älä mene sinne, älkää rytäkö sinne nyt. Nyt menet tume! Ai, Se oli Ville. ei voi olla. Joo, ne ottaa oikein Tero vasemman puolelta. Eka! Se on Jaska sun! Jaakko ei käänny, heito vielä. No! Pitkälle heitti. Hyvä Maasa! Ei pääse, Södis on aina. Eteenpäin. Janne hakee. Mennään! Hyvä Ville. Aksu mennä. Mene vaan Aksu häiritään siihen. Se joutuu pistää sivuun ylää. Hyvä Aksu! Meidän auttaa tuonne taakse. Nyt on. Ei Matti Södiksen paikka. Södis hoitaa, ei mitään. Nyt mennään! Hyvä Söris! Eteenpäin. Kauari menee ees. Kovempaa vaan, hei, kovempaa vaan. Siinä on vieressä Tero. Ota laidat, hei. Janne, toi lähti! Ei. Mene vaan Jaakko! Jaska, se on sun! Anne mennä maali kohti, vaan älä pysähdy nyt. Eikä toi ei mennyt. Käännä. Hyvä Jaakko. Hyvä joo, ei kun mä olis vaan ajanut. Siinä olisi ollut Tero se paikka nyt. No mihin se siirtyi sit kesken kaiken tonne? Häiritään vaan, hei, vastaa jo. Hyvä Timo! Tomille, hei, pojat. Hyvä. Eteenpäin, Janne. Jatkuu! Hyvä, eteenpäin, käännä. Hyvä Jaakko, mene nyt. Se menee koko porukasta, se tekee itse. Ei. Hyvä Jaakko, hyvä yritys. Ois saanut Villelle, olis ollut hyvä. Hyvä Jaakko! Jatkuu! Hyvä. Joo, korkealla. Hyvä. Malttia. Sait vain. Riitä rauhassa yli. Ville, hei, leikkaa siihen väliin vaan. No niin, nyt tulee joskus. Tuomas! Mukaan!
Eteenpäin. Tume kokeile. Kokeile! Perään. Ei, hyvä Tume! Se vetää hyvin tuota. Ja otti ton vielä. Hyvä Tume! Auttamaan. Kyllä se sieltä pystyy. Vielä! Ei. Meni. Ekana! Ota heitä ristipallon Jaakolle. Anna mennä. Kesken hakee. Niitä on liian ylhäältä Tero näissä. Kato. Varmasti. Tero sieltä seuraa alempaan, että saat aina sen kakkospallon sieltä. Älä tilaa! Nyt pitää mennä alas, auttaa kiinni siihen johtajan. Jätä tilaa siinä. Matti sun. Hyvä Maasa! Nyt menoks! Siellä! Heitä Ville mukaan! Ville mukaan! Aja ite vaan! Hyvä nyt oli! Maalille muut! Meno tulee! Oli takaa. Äsken vähän odotin, se olisi heti pistiin. Yhden ei. Yli on! Temppiä vaan! Nyt tehdään liian vaikeet temppuja. Jones on sun. Vastaa eteen vaan. Hei, sieltä keskikenttä mukaan, jätti sen nyt alas. Tero pitää tulla Hyvä alas oli. myös. Tume. Ja reilusti alas. Ei mennyt. Verottakaa! Malttia. Ei mitään muuta kuin reilu pelipoja. Nyt eteenpäin. Nyt Ville on! Mene vielä. Mene vaan! Nyt se on Ville sun! Nyt rauhas Ville. Se on maali! Se on maali! Ei toloppa! Ja Veskarin otti pois vielä. Nyt Jaakko käänny ja vento vaan. Tykki! Hyvä. Nyt siitä sisään varmasti. Hyvä Jaakko. Hyvä Jaakko, hyvä Tuomas. Ota, se on hyvä, tosi hyvä. Me Vaaksu sinne. Taro! Hyvä Jone. Nyt menoks! Hyvä ajatus Jone. Taro Marvanen heittää! Hyvä. Hyvä Maalille Tume! muut, hei. Kokeile! Silloin jos sä sattuu hyvin joku alapuolelle teistä tai sitten. Hyvä Jaakko. Alakautta! Ei Matti, easy Matti. Matti, meidän kylmäaivo, niin se meinaa ottaa Hyvä! kierroksia. Ei se. Mennään vastaan, hei, vetää sinne. No niin Ville, Nyt on Aksu mukana! 2 vastaan 1 tilanne. Mukaan vielä. 3 vastaan 2. Vauhtia vaan siihen on. Siitä kokeile, se on sen verran kaukaa, niin se putoo sinne jo. Hyvä. Kulmaa. Vetoja vaan! Mitä? Perään. Ei tuohi siitä. Oville vaan laitoin just. Eteenpäin. Kokeilkaa vaan. Nyt onko Masurilla?
Oikealla. Maali. Kokeile vaan Janne siitä. Lyö! Ei, kato säännä. Haki, mutta ei saa. Leveeks vielä. Hyvä Jone! Hei! Jaska on! Ei pojat, nyt mene itsekääks vähän. Joo. Hyvä Tero. Ei pelata. Sä kato tuossa kehitystä. Laitas, siellä se on siellä nopea niin. Silloin se valtaa pelata. Ja sit tässäkin väli menee. Hyvä Sedis. Ja nyt pelannut Maurilla. Kun pelaa Maurilla, se antaa hyvin syöttöjä. Ja nyt kiinni sieltä, hei! Ei tule! Hypätään! Ei me omille, kun siinä on näin. On se, joka puree näissä unkarilaisissa. Eteenpäin vaan. Yhdestä! Ei pääse. Kynästä pois. Nyt olisi Jannelle. Nyt Janne Nyt siitä. on siellä! Hyvä! Hei! Vielä kiinni, ei Paremmin enää pääse tykkiin. Eteenpäin! Leveeks vaan hei! Levittää vielä. Tää laita mukaan. Niin, älä syöjä. Heitä reilustaa yli. Jäädä taamat. No ei se ole. Varo! 10 kimpussa. Ei, käsi. Vihelti kyllä. Anna mennä vaan! Hei! Kyllä puolustaa sitten. Se vihelti kyllä, mutta Ei sillä ole pilli. Pilli meni ja... nyt tulee sinne. Hyvä! Hyvä veto oli. No niin, nyt mennään. Laita mukaan Jaakkoon, eteenpäin Jaakko nyt. Heitetään käsille heti niistä. Ville tulee! Hyvä! Mene vaan! Hyvä Jaakko! Loita lisää vaan! Joo, sieltä tulee susta. Juu. Anna tänne. Vielä vaan! Yli vaan. Reiluja, hei! Uudestaan Tero! Vielä vaan! Otetaan reilusta laittaa. Janne, Jaakko mukaan! Hyvä! Hienoa! Kato ketä maalilla on, hei! Kääntyy liiaksi. Menee yli. Ei pysynyt kenttä. 5 minuuttia pojat vielä! Varmasti Jaakko Ville pidetään. Hei, vielä pallo. Tero, se on sun omien kautta. 2-1 mä veikkasin. Hyvä Timo. Tuomas auttaa keskeltä auttamaan sinne. Pallo alapuolella reilusti nyt. Tapani kävelee kotiin. No nyt Aksu! Ei, Vastaa vaan hei sieltä keskeltä. Vastaa heti jo. Yksi menee vaan sinne. Jaakko, ota täältä vaan. Yksi menee sinne. Vielä vaan. Ville menee siitä. Ajoissa älä ole viestiä, jos sä voit syöttää, hei. Ei yhtään metriä, hei kuljetus, jos voit syöttää ja kaverit on menossa. Tuli liikaa pilkkuja. Hyvä Jone, ota vaan! Kyllä ne ottaa se joku, ei se voi sit mennä loppumattomaan. Kova veto, mutta on. Ei musta toinen. Eteenpäin. Jaska, käyntä Jaska vielä, 2 minuuttia. Hyvä Jaakko. Hyvä, nyt mennään. Tää nostaa aina käsiä ylös. Vielä! Jaakko, eteenpäin Janne. Kokeile vaan maali. Leveeks vaan?
Ei. Pojat sit pitää puolustaa ja... Ei jäädä sinne ylös! Ei tilaa! Kertoo te asia vaan. Ei tilaa! Hyvä. Kyllä ne käy, kato vähän, tietenkin tulee kovempaa, ne tulee kovempaa tässä. Se on se. Kovenee aina tää peli. Mutta se on ihan hyvä, saa tätä kokemusta. Ne on vähän isompia, niin se tulee massa heti. Niin. Hei, eteenpäin. Jaakko, sun pitää mennä sinne. Pelataan! Matti auttaa. Matti on taas keskellä. Ota vaan, Jone, ota vaan! Ei mene Jonesta toi. Kynä ulos. Tuo vaan! Pallo omille ja alkaa Jaasa itsestä. Mä ajattelin, mun mielestä tässä otettiin ihan hyvin omille, pidettiin palloa itsellä ja yritettiin antaa noita läpisyöttöjä ja katsottiin. Tämä oli ihan hyvä peli meiltä, järkevä peli. Eikä vastuulla tehnyt yhtään maalia. No, mutta ne tulee kovaa, ei sille voi. Ne tulee aina Kärryy vastaan pelaa. No ei tätä voi tietää. Hatski. Kato mikä karppa.